Kesäkuun 9. päivänä 1944 Karjalan kannaksen maa ei ainoastaan tärissyt. Se muuttui nestemäiseksi historian siihen asti keskitetyimmän tykistökeskityksen alla, julistaen teräksen ja tulen maailmanloppua, joka pimensi kaikki aiemmat painajaiset. Neuvostoliitto, kolossaalinen sotakoneisto, joka oli nyt voimiensa huipulla murskattuaan natsismin Stalingradissa ja Kurskissa, käynnisti Viipuri-Petroskoi-operaation heränneen titaanin raivolla ja verenhimolla. Hiljaisuudessa kauhistuneena katsovalle maailmalle tämä ei näyttänyt taistelulta, vaan kokonaisen kansakunnan pikateloitukselta, jossa taivas musteni tuhansien tykkien savusta ja moottorien korvia huumaava jylinä kuulutti Suomen itsenäisyyden loppua. Kremlissä Josif Stalinin itseluottamus oli ehdotonta ja jäätävää. Hän ei nähnyt Suomea varteen otettavana vastustajana, vaan ärsyttävänä byrokraattisena esteenä, joka oli poistettava ennen todellista kilpajuoksua Berliiniin. Käsky oli selkeä ja brutaali: ratkaista Suomen kysymys lopullisesti marssimalla voitokkaasti Helsinkiin ja pakottamalla pieni pohjoinen naapuri nöyryyttävään, ehdottomaan antautumiseen. Leningradin rintaman komentaja marsalkka Leonid Govorov jakoi tämän myrkyllisen ylimielisyyden ja tutki karttojaan pysäyttämättömän teräsmassan haltijan halveksunnalla, vakuuttuneena siitä, että neuvostoliittolainen raaka voima yksinkertaisesti jyräisi Suomen vastarinnan yli kuin tiejyrä soran päällä. Voimasuhteiden epätasapaino taistelukentällä oli puhtaasti matemaattisesti tarkasteltuna irvokas kuolemantuomio puolustajille, uhmaten kaikkea tavanomaista sotilaallista selviytymislogiikkaa. Koko rintamalle levittäytyneitä 260 000 uupunutta suomalaista vastaan neuvostoliittolaiset keskittivät pelkästään ratkaisevalle lohkolle 450 000 tuoretta miestä, joita tuki kauhistuttava 6:1 ylivoima raskaassa tykistössä. Neuvostoliiton ilmaherruus oli täydellinen, peittäen auringon punaisilla siivillä, samalla kun maassa loputon T-34 panssarivaunujen ja hirviömäisten IS-2-vaunujen vyöry eteni rankaisematta, luoden niin väkivaltaisen epätasapainon, että neuvostokenraalit kuvittelivat jo mielessään voitonparaatien yksityiskohtia Suomen pääkaupungin kaduilla. Kun historiallinen Viipurin kaupunki kaatui vain yhdessä päivässä, hallitun paniikin sähköisku kulki Suomen johdon selkäpiitä pitkin, sillä portti maan sydämeen oli potkaistu väkivaltaisesti auki. Vuosien jatkuvan sodan kuluttama Suomen armeija, joka kärsi kroonisesta raskaiden panssarivaunujen puutteesta ja ammusten säännöstelystä, näytti riutuneelta haamulta neuvostoliittolaisen jättiläisen edessä. Juoksuhaudoissa vallitsi tukahduttava jännitys, jossa jokainen sotilas tiesi, että hänen vanha kiväärinsä ja epätoivoinen rohkeutensa olivat ainoat esteet teknologiaa vastaan, joka oli suunniteltu tuhoamaan modernit armeijat muutamassa tunnissa. Päämajassa marsalkka C.G.E. Mannerheim säilytti kuitenkin stoalaisen asenteensa ymmärtäen, että tavanomainen sotilaallinen voitto oli mahdoton ja että selviytyminen riippui verestä ja hinnasta lasketusta yhtälöstä. Ainoa mahdollisuutemme on tehdä hinnasta viholliselle korkeampi kuin se on valmis maksamaan, hän pohti, samalla kun tiedustelun varjoissa eversti Aladar Paassonen ja hänen koodinpurkajaryhmänsä työskentelivät kuumeisesti. He olivat Daavidin näkymättömät silmät, jotka sieppasivat jättiläisen hermostuneet signaalit, etsivät kaavoja kaauksesta ja valmistautuivat muuttamaan neuvostoviestinnän ylimielisyyden tappavimmaksi aseeksi, jota Suomi voisi raakaa voimaa vastaan käyttää. Mutta todellinen toivo piili tykistökenraali Vilho-Petter Nenosen nerokkaassa ja pakkomielteisessä mielessä. Hän ei nähnyt resurssipulaa tappiona, vaan matemaattisena ongelmana, joka oli ratkaistava.
Kun maailma näki vain suomalaisten tykkien haurauden, Nenonen näki kulmia, lentoratoja ja mahdollisuuden kirurgiseen tarkkuuteen, jota neuvostoliittolainen raaka voima ei koskaan kykenisi ymmärtämään. Hän tiesi, että pysäyttääkseen punaisen vyöryn Suomi ei tarvinnut lisää tykkejä, vaan vallankumouksellisen tavan käyttää niitä, muuttaen Tali-Ihantalan maantieteen kuolettavaksi ansaksi, jossa vihollisen ylpeyttä rangaistaisiin lasketulla tulella. Viipurin katastrofaalisen menetyksen jälkeisinä päivinä Suomen armeija ei vetäytynyt järjestyksessä, vaan se vuoti taaksepäin kuin haavoittunut eläin, jättäen jälkeensä verta ja poltettua maata, kun tiet tukkeutuivat pakolaisista ja uupuneista sotilaista. Kesäkuun helteessä pöly sekoittui pakokaasuun ja pelkoon, luoden tukahduttavan ilmapiirin, jossa jokainen horisontista kuuluva jyrähdys sai sydämet pysähtymään ja katseet kääntymään taaksepäin kohti lähestyvää punaista myrskyä. Miehet, joiden silmät olivat kuopalla unettomuudesta ja univormut hien ja lian kovettamia, tiesivät, että he eivät taistelleet enää vain alueista, vaan heidän takanaan avautui tyhjyys, joka nielaisisi heidän perheensä, kotinsa ja koko heidän olemassaolonsa, jos rintama murtuisi vielä kerran. Tämä ei ollut enää strategista sodankäyntiä karttapöydän ääressä. Se oli epätoivoista kamppailua aikaa vastaan, jossa jokainen voitettu tunti maksettiin hengillä, kunnes uusi puolustuslinja, VKT-linja, saataisiin miehitettyä ja vahvistettua. Tämä uusi puolustuslinja, joka kulki Viipurista Kuparsaaren kautta Taipaleelle, ei ollut mikään betonista valettu Maginot-linja, joka tarjoaisi turvaa teräksisten kupolien alla, vaan se oli kokoelma hätäisesti kaivettuja juoksuhautoja, korsuja ja kiviesteitä. Täällä Tali-Ihantalan alueella maasto muuttui kuitenkin suomalaisten liittolaiseksi. Se oli kapeiden kannasten, tiheiden metsien ja petollisten soiden labyrintti, joka pakotti neuvostoliittolaiset massiiviset panssarikiilat ahtaisiin kujiin, joissa niiden lukumääräinen ylivoima menetti merkitystään. Suomalaiset pioneerit työskentelivät yötäpäivää miinoittaen jokaisen tien ja polun, muuttaen viattoman näköiset metsänreunat kuolemanloukuiksi, samalla kun tykistön tulenjohtajat kartoittivat maastoa millimetrin tarkkuudella, valmistautuen muuttamaan nämä kapeikot teräksen hautausmaiksi. Neuvostoliiton hyökkäyskärki ei kuitenkaan hidastanut vauhtiaan, vaan se vyöryi eteenpäin voitonhuumassa, luottaen siihen, että suomalaisten selkäranka oli jo katkaistu Viipurin porteilla ja että edessä oli vain muodollinen viimeistely. Puna-armeijan radioliikenne oli täynnä kerskuvia viestejä, joissa komentaajat kilpailivat siitä, kuka ehtisi ensin Helsinkiin, ja heidän panssarivaununsa etenivät letkoissa, joiden pituus mitattiin 10 kilometrissä, nostattaen ilmaan pölypilviä, jotka näkyivät avaruuteen asti. He eivät tienneet, että he olivat marssimassa suoraan Suppiloon, jonka suomalaiset olivat valinneet taistelukentäksi juuri sen ahtauden vuoksi, ja että jokainen metri eteenpäin vei heitä syvemmälle ansaan, josta ei olisi paluuta. Tässä epätoivoisessa tilanteessa suomalainen sotilas turvautui siihen ainoaan voimavaraan, jota vihollinen ei voinut mitata tiedusteluraporteissaan eikä murskata tykistöllään, käsitteeseen nimeltä sisu, joka ei tarkoittanut pelkkää rohkeutta, vaan synkkää, peräänantamatonta sitkeyttä tilanteessa, jossa kaikki toivo näytti menetetyltä. Juoksuhaudoissa miehet jakoivat viimeiset savukkeensa ja vitsailivat kuoleman kanssa, sitoen kohtalonsa yhteen tavalla, joka teki yksittäisestä ryhmästä vahvemman kuin sen osien summa. He tiesivät olevansa alakynnessä, mutta he tiesivät myös, että heidän selkänsä takana ei ollut enää perääntymistietä, ja tämä tietoisuus muutti pelon kylmäksi, tappavaksi päättäväisyydeksi seisoa paikoillaan, vaikka taivas putoaisi niskaan.
Sisu ei kuitenkaan yksin riittänyt pysäyttämään T-34 ja IS-2 panssarivaunuja, jotka olivat tähän asti olleet lähes haavoittumattomia suomalaisten vanhentuneelle panssarintorjuntakalustolle aiheuttaen kauhua jalkaväen keskuudessa. Tilanne alkoi kuitenkin muuttua dramaattisesti, kun Saksasta saapui uusia käänteentekeviä aseita, panssarinyrkkejä ja panssarikauhuja, jotka antoivat yksittäiselle jalkaväkimiehelle kyvyn tuhota raskaimmankin vaunun lähietäisyydeltä. Ensimmäistä kertaa vuosiin suomalainen sotilas ei tuntenut itseään avuttomaksi teräshirviöiden edessä, vaan hän saattoi väijyä pensaikossa ja lähettää tulisen tervehdyksen, joka poltti reijän paksuimpaankin panssariin, palauttaen uskon siihen, että teknologinen ylivoima oli voitettavissa. Samaan aikaan taivaalle ilmestyi toinen toivon merkki, kun Saksan ilmavoimien lentoosasto Kuhlmei saapui Immolaan tuoden mukanaan Stuka-syöksypommittajia ja Focke-Wulf-hävittäjiä, jotka olivat erikoistuneet panssarin torjuntaan. Kun Stukien ulvovat sireenit leikkasivat ilmaa ja niiden pommit alkoivat osua neuvostoliittolaisiin kolonniin kirurgisella tarkkuudella, rintaman moraali koki valtavan nousun, sillä sotilaat tajusivat, etteivät he olleet enää yksin tässä helvetissä. Kuhlmeyn lentäjät, jotka olivat itärintaman veteraaneja, lensivät jopa 6 sotalentoa päivässä iskeytyen vihollisen huoltoyhteyksiin ja panssarikeskittymiin raivolla, joka hidasti neuvostoliittolaisten etenemistä juuri sen verran, että puolustuslinjat ehdittiin miehittää. Mutta kenties tärkein taistelu käytiin näkymättömissä eetterin aalloilla, missä eversti Aladar Paasonen ja hänen tiedusteluyksikkönsä tekivät työtä, joka osoittautuisi arvokkaammaksi kuin kokonainen armeijakunta. Neuvostoliittolaiset, varmoina voitostaan ja välinpitämättöminä tietoturvasta, lähettivät usein hyökkäyskäskynsä puutteellisesti salattuina tai jopa selväkielisinä, olettaen, että suomalaiset olivat liian sekasortoisessa tilassa hyödyntääkseen tietoja. Paasonen miehineen kuitenkin kuunteli herkeämättä, siepaten viestit, purkaen koodit ja rakentaen pala palalta kuvaa tulevasta suurhyökkäyksestä, antaen Mannerheimille lahjan, jota harvalla komentajalla on, kyvyn nähdä tulevaisuuteen. Tiedustelutietojen perusteella kävi selväksi, että pääisku tulisi Tali-Ihantalan sektorille ja että vihollinen aikoi käyttää massiivista tykistövalmistelua murtaakseen linjat kertaheitolla tiettynä kellonlyömänä. Tämä tieto salli suomalaisten siirtää reservejään ja tykistöään juuri oikeisiin asemiin, keskittäen voimansa tavalla, joka olisi ollut mahdotonta ilman tarkkaa tietoa vihollisen aikeista. Sen sijaan, että he olisivat levittäneet vähäiset resurssinsa pitkin rintamaa, he loivat painopisteen, uhkapelin, jossa kaikki kortit laitettiin yhdelle pöydälle, luottaen siihen, että tiedustelu oli oikeassa ja että isku tulisi juuri sinne, minne he sitä odottivat. Suomen tykistön isä, kenraali Vilho Petter Nenonen, tiesi kuitenkin, että pelkkä tykkien keskittäminen ei riittäisi. Ongelmana oli perinteinen tykistötaktiikka, joka oli hidas, kankea ja vaati monimutkaisia laskutoimituksia ja viestiyhteyksiä, jotka katkeilisivat taistelun melskeessä. Maailmansodan aikana tykistökeskityksen tilaaminen ja korjaaminen saattoi kestää 10 minuutteja tai jopa tunteja, jolloin liikkuva maali oli jo aikoja sitten poistunut alueelta. Nenonen ymmärsi, että pärjätäkseen kuusinkertaiselle ylivoimalle suomalaisten oli oltava nopeampia, tarkempia ja joustavampia kuin kukaan muu maailmassa, ja hän oli viettänyt vuosia kehittäessään ratkaisua tähän ongelmaan. Ratkaisu oli korjausmuunnin, nerokas mekaaninen laskulaite ja siihen liittyvä tulenjohtomenetelmä, joka poisti tarpeen monimutkaisille trigonometrisille laskelmille tuliasemissa ja mahdollisti tulen korjaamisen pelkkien suuntien ja etäisyyksien avulla. Tämä innovaatio, joka oli aikansa analoginen tietokone, mullisti tavan, jolla tykistö toimi. Sen sijaan, että jokainen patteristo laskisi omat arvonsa,
Tulenjohtaja saattoi antaa yhden komennon, joka muutettiin salamannopeasti ampuma-arvoiksi kaikille kantaman sisällä oleville tykeille. Se oli byrokratian poistamista ballistiikasta, järjestelmä, joka teki tykistöstä reaktiivisen ja tappavan instrumentin, joka totteli tulenjohtajan tahtoa kuin jatke hänen omalle kädelleen. Tämän järjestelmän ansiosta tulen avausnopeus putosi tuskastuttavasta Windows 20 minuutista uskomattomaan 2 minuuttiin, mikä oli nopeus, jota edes suurvallat eivät pystyneet käsittämään saati kopioimaan. Tämä tarkoitti, että kun neuvostoliittolainen panssarivaunu havaittiin, se voitiin tuhota ennen kuin sen miehistö edes tajusi tullensa havaituksi, ja jalkaväkihyökkäys voitiin pysäyttää ennen kuin se ehti edes alkaa. Suomalainen tykistö ei ollut enää vain tukiaselaji, se oli muuttunut reaaliaikaiseksi tarkkuusaseeksi, joka pystyi reagoimaan taistelukentän muuttuviin tilanteisiin nopeammin kuin vihollisen komentajat ehtivät antaa uusia käskyjä. Vieläkin mullistavampaa oli menetelmän mahdollistama tulen keskittäminen. Nenosen järjestelmä salli jopa 21 patteriston yli 250 tykin ampua samanaikaisesti yhteen ainoaan hehtaarin kokoiseen maaliin ilman, että patteristojen tarvitsi olla samassa paikassa tai edes tietää toisistaan. Tämä loi ilmiön, jota kutsuttiin shokkivaikutukseksi. Kun satoja granaatteja iskeytyi samalle alueelle sekuntien sisällä toisistaan, tuhovaikutus ei kasvanut lineaarisesti, vaan eksponentiaalisesti, repien maan auki ja tuhoten kaiken elollisen ja elottoman. Se oli matemaattinen ihme, joka antoi pienelle Suomelle kyvyn luoda paikallinen tulivoima, joka hetkellisesti ylitti jopa neuvostoliittolaisten massiivisen, mutta kömpelön tykistön tehon. Kun kesäkuun loppu lähestyi, Tali-Ihantalan metsissä vallitsi aavemainen hiljaisuus, ikään kuin luonto itse olisi pidättänyt hengitystään odottaessaan tulevaa myrskyä. Linnut olivat lakanneet laulamasta ja ilma oli paksu ja sähköinen, täynnä odotusta ja bensiinin katkua, kun molemmat osapuolet tiesivät, että ratkaisun hetki oli käsillä. Suomalaiset tykkimiehet seisoivat asemiensa vieressä paitahihasillaan, granaatit valmiina ja korjausmuuntimet säädettyinä, odottaen vain yhtä sanaa radiosta, joka vapauttaisi helvetin valloilleen. Tiedustelu oli vahvistanut, että Neuvostoliiton suurhyökkäys alkaisi hetkenä hyvänsä, tavoitteenaan murskata puolustus lopullisesti ja avata tie Kymijoelle ja Helsinkiin. Suomalaiset tiesivät tarkalleen, missä vihollinen kokoontui, missä metsiköissä tankit lämmittivät moottoreitaan ja missä notkoissa jalkaväkirykmentit odottivat hyökkäyskäskyä. Mutta toisin kuin aiemmin, he eivät tunteneet enää pelkkää kauhua. He tunsivat kylmää ammatillista varmuutta siitä, että heillä oli käytössään salaisuus, joka muuttaisi taistelukentän teurastamoksi. Kenraali Nenonen oli antanut käskynsä. Tällä kertaa ei säästeltäisi ammuksia, vaan jokainen putki laulaisi kuolemaa, kunnes ne hehkuisivat punaisina. Ammusvarastot oli täydennetty äärimmilleen ja logistiikka oli viritetty toimimaan kellon tarkasti, jotta tulimyrsky ei lakkaisi hetkeksikään. Se oli koko Suomen teollisen ja sotilaallisen kapasiteetin äärimmäinen ponnistus, viimeinen voimannäyttö, johon oli kanavoitu kaikki kansakunnan jäljellä oleva energia ja tahto. Neuvostoliittolaiset komentajat itsevarmuudessaan sokeina katsoivat kellojaan ja valmistautuivat antamaan käskyn, joka heidän mielestään päättäisi sodan. He näkivät edessään vain hiljaisen metsän ja olettivat sen olevan tyhjä tai huonosti puolustettu. He eivät voineet aavistaa, että puiden siimeksessä tuhannet silmäparit seurasivat heidän jokaista liikettään ja että eetterissä kulki jo hiljainen virta koordinaatteja, jotka sinetöisivät tuhansien miesten kohtalon. He olivat tottuneet murtamaan vastarinnan massalla, mutta nyt he olivat
astumassa ansaan, jossa massa kääntyisi heitä itseään vastaan. Pian taivas repeäisi ja Tali-ihantalan maaperä muuttuisi kattilaksi, jossa terässulaisia ihmishenkiä mitattaisiin sekunneissa. Mutta juuri nyt, viimeisinä hetkinä ennen myrskyä, vallitsi petollinen rauha, hetki, jolloin historia näytti pysähtyvän ja pidättävän hengitystään. David oli ladannut Lincolnsa, ei kivellä, vaan matematiikalla, radiotiedustelulla ja 10 000 tykistön granaateilla, ja hän seisoi valmiina kohtaamaan Goljatin, joka oli astumassa pahaa aavistamattomana kuoleman kehään. Tämä ei tulisi olemaan taistelu, jonka voittaisi se, jolla oli enemmän miehiä, vaan se, joka osasi käyttää vähäisiä voimiaan älykkäämmin ja säälimättömämmin. Suomen tykistö oli valmis soittamaan kuoleman sinfonian ja yleisö oli jo paikoillaan. Esirippu oli nousemassa näytelmään, joka järkyttäisi maailmaa ja kirjoittaisi uusiksi sodankäynnin oppikirjat. Goljat oli valmis iskemään, mutta hän ei tiennyt, että hänen varjonsa oli jo mitattu ja hänen tuhonsa laskettu desimaalin tarkkuudella. Kun hetki koitti kesäkuun lopussa, se ei alkanut yksittäisellä laukauksella, vaan maailmanlopun jylinällä, joka repi taivaan auki sekunteja ennen kuin puna-armeijan hyökkäyskäsky ehdittiin panna täytäntöön. Neuvostoliittolaiset panssarikomentajat olivat juuri käynnistämässä moottoreitaan, ja jalkaväki oli nousemassa hyökkäysasemiin, kun Suomen radiotiedustelun sieppaama tieto muuttui tappavaksi toiminnaksi. Ilma täyttyi viheltävästä kuolemasta, kun 100 suomalaiset tykit avasivat tulen samanaikaisesti, luoden äänivallin, joka tuntui fyysisenä iskuna rintakehässä kilometrien päässä ja peitti alleen panssarivaunujen moottorien karjunnan. Se oli hetki, jolloin aika tuntui vääristyvän. Hyökkääjästä tuli silmänräpäyksessä saalis ja itsevarmuus muuttui puhtaaksi, halvaannuttavaksi kauhuksi, kun näkymätön nyrkki iski taivaalta kirurgisella tarkkuudella suoraan vihollisen ryhmitysalueen sydämeen. Tykistön keskitys ei ollut satunnaista pommitusta, vaan se oli matemaattinen mestariteos, jossa Nenosen menetelmä näytti pelottavan voimansa. Yli 20 patteristoa keskitti tulensa yhteen pieneen maastoruutuun, muuttaen hehtaarin kokoisen alueen kiehuvaksi infernoksi alle minuutissa. Maaperä ei vain räjähdellyt, se tuntui nousevan ilmaan yhtenäisenä massana, sekoittain multaa, kiveä, terästä ja ihmislihaa groteskiksi pyörremyrskyksi, josta ei ollut pakoa. Neuvostosotilaiden kertomusten mukaan tulitus oli niin tiheää, että vaikutti siltä kuin itse ilma olisi syttynyt tuleen, ja granaattien iskemät olivat niin lähellä toisiaan, ettei niiden välissä ollut tilaa elämälle. Tämä oli se terässeinä, josta Mannerheim oli puhunut, mutta todellisuudessa se oli paljon pahempaa. Se oli liikkuva, dynaaminen kuoleman verho, jota ohjattiin kuin orkesteria. Neuvostoliiton ylpeyden aiheet, raskaat IS-2 ja ketterät T-34 panssarivaunut, jotka olivat tottuneet dominoimaan taistelukenttiä, kohtasivat kohtalonsa ennen kuin ehtivät edes ampua laukaustakaan kohti suomalaisia puolustajia. Suorasuuntaustykistö ja raskaat granaatin heittimet moukaroivat vaunujen kansia, repien telaketjut irti ja sytyttäen polttoainesäiliöt, jolloin teräshirviöt muuttuivat roihuaviksi soihtuiksi omien joukkojensa keskellä. Panssarivaunujen tornit sinkoutuivat ilmaan sisäisten ammusräjähdysten voimasta, ja ne, jotka eivät tuhoutuneet välittömästi, jäivät jumiin kaatuneiden puiden ja kraatterien muodostamaan kaaukseen, tarjoten helpon maalin seuraavalle granaattisateelle. Koneiston voittamaton massa oli pysäytetty ei toisella massalla, vaan ylivoimaisella älyllä ja ajoituksella, joka teki raaasta voimasta hyödyttömän. Kaaoksen keskellä neuvostoliittolainen jalkaväki, joka oli koulutettu etenemään uraa huutojen saattelemana, lakkasi olemasta organisoitu sotajoukko
ja muuttui paniikin valtaamaksi ihmismassaksi, joka yritti epätoivoisesti kaivautua maahan, joka räjähti heidän allaan. Komentoketjut katkesivat välittömästi, kun radiot vaikenivat tai suolsivat pelkkää kohinaa ja hätääntyneitä avunhuutoja, eikä kenraaleilla ollut enää mitään keinoa hallita tilannetta, joka oli riistäytynyt käsistä sekunneissa. Hyökkäys, jonka piti olla marssi Helsinkiin, oli muuttunut teurastukseksi Tali-Ihantalan metsissä, ja neuvostosotilaat tajusivat kauhukseen, että suomalaiset eivät olleetkaan murtuneet, vaan olivat houkutelleet heidät ansaan. Jokainen yritys koota joukot uuteen hyökkäykseen kohtasi välittömästi uuden, entistä tarkemman iskun, ikään kuin suomalaisilla olisi ollut jumalallinen näkökyky savun ja pölyn läpi. Taivaalla näytelmä sai vielä yhden ulottuvuuden, kun saksalainen lentoosasto Kuhlmeu liittyi teurastukseen syöksypommittajineen, joiden ulvovat sireenit, Jerikon pasuunat, lisäsivät psykologista kauhua jo ennestään murtuneiden vihollisjoukkojen keskuudessa. Stukat syöksyivät savun sekaan pudottaen pomminsa millin tarkasti niihin harvoihin panssarivaunuihin, jotka olivat selvinneet tykistökeskityksestä, ja Focke-Wulf-hävittäjät tulittivat sekasortoista jalkaväkeä konekivääreillään. Tämä ilma- ja maavoimien saumaton yhteistyö oli jotain, mitä neuvostokomentajat eivät olleet osanneet odottaa uupuneelta viholliselta, ja se osoitti, että puolustajilla oli yhä kyky iskeä takaisin tappavalla voimalla kaikissa ulottuvuuksissa. Ilmassa leijui palavan lihan, dieselin ja ruudin oksettava haju, joka tunkeutui korsuihin ja ohjaamoihin, muistuttaen kaikkia siitä, että Ihantala oli maanpäällinen helvetti. Suomalaisissa asemissa, vain satojen metrien päässä tuhon vyöhykkeestä, jalkaväkimiehet seurasivat tätä näytelmää kunnioituksen ja helpotuksen sekoituksella, puristaen panssarinyrkkejään ja konepistoolejaan rystyset valkoisina. He olivat valmistautuneet kuolemaan torjuessaan ylivoimaista vihollista, mutta nyt he näkivätkin vihollisen tuhoutuvan omien silmiensä edessä, mikä valoi heihin uutta, raivokasta taistelutahtoa. Kun neuvostoliittolaiset hyökkäysvaunujen rippeet yrittivät epätoivoisesti puskea savuverhon läpi, ne kohtasivat suomalaisen jalkaväen, joka ei perääntynyt askeltakaan, vaan tuhosi vaunut lähietäisyydeltä panssarinyrkeillä ja polttopulloilla. Ihantalan ihme ei ollut passiivista odottamista. Se oli aktiivista, aggressiivista puolustusta, jossa jokainen sotilas tiesi roolinsa ja luotti siihen, että tykistö hoitaisi oman osuutensa. Tykistön tuli oli niin jatkuvaa, että tykkien putket hehkuivat punaisina ja maalipinta kupli kuumuudesta pakottaen miehistöt jäähdyttämään niitä märillä räteillä ja jopa vedellä, jotta ne eivät vääntyisi. Huoltojoukot tekivät yliinhimillisiä ponnistuksia kuljettaessaan kymmeniä tuhansia granaatteja etulinjaan katkeamattomana virtana, tietäen, että tulen lakkaaminen tarkoittaisi rintaman murtumista. Yhden ainoan vuorokauden aikana ammuttiin yli 20 000 laukausta, määrä, joka vastasi monen pienemmän sodan koko ammuskulutusta, ja tämä teräsmäärä jauhoi armotta neuvostoliittolaisten hyökkäyskiilat tomuksi. Tykkimiehet työskentelivät transsinomaisessa tilassa. Heidän lihaksensa huusivat tuskasta ja korvansa vuotivat verta paineaalloista, mutta he eivät pysähtyneet, koska he tiesivät olevansa kansakunnan viimeinen lukko. Neuvostoliiton komentoportaassa ylimielisyys vaihtui tyrmistykseen ja raivoon, kun raportit rintamalta kertoivat kokonaisten rykmenttien katoamisesta ja hyökkäysten pysähtymisestä läpäisemättömään tulimuuriin. Kenraalit, jotka olivat tottuneet ratkaisemaan ongelmat lähettämällä lisää miehiä kuolemaan, huomasivat kauhukseen, että mikään määrä reservejä ei riittänyt murtamaan puolustusta, joka pystyi reagoimaan nopeammin kuin he pystyivät ajattelemaan. Heidän taktiikkansa, joka perustui massiiviseen valmisteluun ja vyörytykseen, oli tehty tyhjäksi vastustajan joustavuudella.
Suomalaiset eivät olleet siellä, missä heidän piti olla, ja tuli iski sinne, missä neuvostoliittolaiset olivat haavoittuvimmillaan. Se oli strateginen nöyryytys, joka paljasti jättiläisen kömpelyyden ja teki tyhjäksi Stalinin vaatimukset nopeasta voitosta. Kun savu hetkellisesti hälveni, Tali-Ihantalan maasto muistutti kuun pintaa. Metsät olivat kadonneet, jäljellä oli vain hiiltyneitä kantoja ja kraattereiden täplittämää mutaa, jossa lojui satoja tuhoutuneita panssarivaunuja kuin kuolleita kovakuoriaisia. Mutta tämän tuhon keskellä liehui edelleen siniristilippu, repaleisena ja noen mustaamana, mutta yhä tangossa, symboloiden sitä, mikä oli mahdottomaksi luultu, torjuntavoittoa. Vihollisen hyökkäysaalto toisensa jälkeen oli murtunut tähän kallioon, ja kentälle jääneet tuhannet kaatuneet puna-armeijan sotilaat olivat mykkätodistus siitä hinnasta, jonka Suomi oli pakottanut hyökkääjän maksamaan. Hiljaisuus, joka lopulta laskeutui taistelukentälle tulimyrskyn tauottua, oli raskas ja aavemainen, mutta se oli itsenäisen maan hiljaisuutta. Vihollisen moraali oli murskattu, vangiksi saadut neuvostosotilaat olivat shokissa, täristen ja kykenemättä ymmärtämään, miten pieni Suomi oli kyennyt luomaan sellaisen helvetin. He puhuivat suomalaisista paholaisista ja automaattisesta tykistöstä, uskoen kohdanneensa jonkin uuden salaisen superaseen, vaikka kyse oli vain matematiikasta ja tahdosta. Tämä psykologinen voitto oli yhtä tärkeä kuin fyysinen tuho. Se istutti pelon siemenen hyökkääjän sydämeen, epäilyksen siitä, että Suomea ei ehkä sittenkään voitu valloittaa ilman koko puna-armeijan vuodattamista kuiviin. Goliat oli saanut iskun suoraan otsaansa, ja vaikka se ei ollut kuollut, se horjui ja sen katseesta oli kadonnut voitonvarmuus. Lopullinen nöyryytys koitti, kun neuvostoliittolaiset tarkkailijat raportoivat ylemmille portaille, että läpimurto oli mahdoton ja että jatkaminen johtaisi vain joukkojen turhaan tuhoutumiseen. Se oli hetki, jolloin realiteetit voittivat ideologian. Edes Stalinin käskyvalta ei voinut muuttaa sitä tosiasiaa, että Tali-Ihantalan tie oli tukossa palaneesta teräksestä. Suomalainen tykistö, joka oli toiminut kuin yksi jättiläismäinen koneisto, oli osoittanut maailmalle, että laatu voi voittaa määrän ja että pieni kansa voi puolustaa olemassaoloaan suurvaltaa vastaan, jos sillä on keinot ja tahto. Nenosen nyrkki oli iskenyt ja sen isku oli tuntunut Moskovassa asti. Taistelun kääntyessä loppuaan kohti Suomen armeija seisoi yhä jaloillaan, ruhjottuna ja verissä päin, mutta voittamattomana, todistaen, että sisu ei ole myytti, vaan konkreettinen voima taistelukentällä. Ihantalan ihme ei syntynyt tyhjästä. Se taottiin tulessa, iessä ja veressä, ja se oli tulosta vuosien valmistelusta, joka huipentui näihin kohtalokkaisiin päiviin. Vihollinen oli pysäytetty, ei neuvottelupöydissä, vaan Karjalan kannaksen metsissä, ja jokainen metri maata oli lunastettu takaisin tykistön tarkkuudella. Tämä oli hetki, jolloin historia pidätti hengitystään ja kääntyi uudelle uralle, säästäen pienen pohjoisen demokratian rautaesiripun taakse joutumiselta. Kun aurinko laski savuverhon taakse, valaisten tuhon maiseman aavemaisella, punaisella valollaan oli selvää, että jotain peruuttamatonta oli tapahtunut. Neuvostoliiton suurhyökkäys, jonka piti olla pysäyttämätön voimannäyttö, oli pysähtynyt kuin seinään ja sen rippeet vetäytyivät nuolemaan haavojaan. Tali-Ihantala oli kirjoitettu historian verellä, mutta se oli kirjoitettu voittajien musteella. Se oli paikka, jossa David ei vain kohdannut Goljatia, vaan löi hänet polvilleen koko maailman katsellessa. Tykistön jylinä vaimeni, mutta sen kaiku jäisi soimaan ikuisesti muistutuksena siitä, mitä vapauden hinta on. Kun taistelun savu lopulta hälveni heinäkuun puolivälissä 1944, Karjalan kannaksen hiiltyneet metsät paljastivat tuhon mittakaavan, joka mykisti kokeneimmatkin rintamakomentajat molemmin puolin linjaa.
Neuvostoliiton pysäyttämätön suurhyökkäys oli hyytynyt omaan mahdottomuuteensa, jättäen jälkeensä arviolta yli 50 000 kuollutta, haavoittunutta tai kadonnutta puna-armeijan sotilasta sekä satojen tuhoutuneiden panssarivaunujen savuavan hautausmaan. Josif Stalin, joka oli ylimielisesti vaatinut nopeaa ja murskaavaa marssia Helsinkiin, joutui kohtaamaan kylmän ja armottoman reaalipolitiikan. Suomen valloittaminen vaatisi niin paljon verta, aikaa ja resursseja, että se vaarantaisi kriittisen kilpajuoksun Berliiniin. Puna-armeijan ylin johto käänsi vastahakoisesti katseensa etelään kohti Keski-Eurooppaa, myöntäen hiljaisesti, että tämä pieni, pippurinen pohjoinen kansa oli purrut takaisin liian kovaa ja että Suomen kysymys oli ratkaistu tällä erää, ei valloituksella vaan verisellä torjunnalla. Tali-Ihantalan torjuntavoitto oli enemmän kuin vain hetkellinen sotilaallinen menestys. Se oli todellinen ihme, joka takasi Suomen olemassaolon itsenäisenä, länsimaisena demokratiana Euroopan kartalla. Samaan aikaan kun suurin osa Itä-Euroopan valtioista, kuten Baltian maat ja Puola, jäi armottoman rautaesiripun taakse vuosikymmeniksi, Suomi säilytti itsemääräämisoikeutensa ainoana Neuvostoliiton sotaa käyvänä naapurina, jota ei koskaan miehitetty. Helsingin kaduilla ei marssinut vieras valta ja Eduskuntatalon katolla liehui ylpeänä siniristilippu, kiitos niiden miesten, jotka seisoivat teräsmyrskyssä perääntymättä. Tämä voitto osti Suomelle paikan vapaiden kansakuntien joukossa kalliilla hinnalla ja se loi perustan sodan jälkeiselle selviytymistatinalle, jossa pieni valtio oppi elämään suuren ja arvaamattoman naapurinsa kyljessä menettämättä omaa ainutlaatuista identiteettiään ja vapauttaan. Historiallisesta ja sotataidollisesta näkökulmasta Tali-Ihantala jää ikuiseksi todistukseksi siitä, että moderni sodankäynti ei ole pelkkää numeroiden, massojen ja raaan voiman yhteenlaskua, vaan ennen kaikkea tahdon ja älyn kamppailua. Kenraali Vilho Petter Nenosen kehittämä vallankumouksellinen tykistön tulenjohtojärjestelmä yhdistettynä radiotiedustelun hämmästyttävään nerokkuuteen osoitti, että innovaatio voi tasoittaa valtavan materiaalisen epätasapainon. David ei voittanut Goljatia onnella tai sattumalta, vaan hän voitti, koska hän oli ovelampi, nopeampi ja päättäväisempi, muuttaen omat heikkoutensa vahvuuksiksi ja pakottaen jättiläisen pelaamaan peliä, jota tämä ei osannut. Se oli voitto hengestä aineen yli, osoitus siitä, että pelkkä teknologinen ylivoima on tehotonta ilman kykyä soveltaa sitä joustavasti ja tarkasti muuttuvissa olosuhteissa. Lopulta Tali-Ihantalan perintö ei ole vain kylmä strateginen analyysi, vaan syvästi inhimillinen ja tunteikas opetus pienen kansan murtumattomasta sisukkuudesta mahdottoman edessä. Vaikka metsät ovat kasvaneet takaisin ja granaattien repimät kraatterit ovat peittyneet sammaleeseen, muisto niistä ratkaisevista viikoista, jolloin Suomen kohtalo roikkui hiuskarvan varassa, elää ikuisesti kansakunnan kollektiivisessa muistissa. Tämä taistelu opetti koko maailmalle, että ylivoimainenkaan sotilaallinen voima ei voi alistaa kansaa, joka on päättänyt selviytyä ja puolustaa kotiaan hinnalla millä hyvänsä. Tali-Ihantalassa matemaattinen tarkkuus ja peräänantamaton suomalainen sisu pelastivat kokonaisen kansakunnan täydelliseltä tuholta, jättäen jälkipolville ikuisen ja voimakkaan viestin. Murskaavinkin numeerinen ylivoima muuttuu merkityksettömäksi nerokkaan taktisen innovaation ja kansan murtumattoman vapauden tahdon edessä.